Moi ja tervetuloa vlogin pariin. Edellisessä jaksossa Samuel kertoi, kuinka tärkeitä omat projektit ovat, kun etsit ensimmäistä työpaikkaasi alalla. Jos et ole katsonut vielä Samuelin videoa, käy ihmeessä katsomassa se nyt. Kaikki mitä Samuel videossa puhuu on täysin totta, mutta mielestäni omat projektit ovat tärkeitä myös jo olemassa olevan työuran aikana. Tällä videolla kerron vähän, että miksi näin. Täysin uutena alalla tai kun aloitat uudessa työpaikassa, oppimista tapahtuu ensimmäisten viikkojen ja päivien aikana päivittäin todella paljon. Mutta kun hommat alkavat hieman rutinoitua, uuden oppimisen määrä vähenee asteittain. Omalla kohdallani ja oman työurani aikana omat projektit ovat auttaneet todella paljon esimerkiksi ihan uusien teknologioiden käyttöönotossa tai opettelussa. Konkreettisena esimerkkinä omista projekteista tai itse asiassa seuraava esimerkki on tavallaan oma projekti, jonka kautta opettelin uusia teknologioita, on seuraavanlainen. Sain erään firman työhaastattelussa koodaustehtäväksi koodata to-do-listan tai kauppalistasovelluksen, simppelin sellaisen. Ja päätin itse asiassa matkan varrella sitä tehdessäni, että sen sijaan, että tein pelkän fronttitoteutuksen siitä sovelluksesta, niin teinkin siitä Node.js-applikaation, joka tarkoitti sitä, että tehtävää koodatessani mun piti opetella koodaamaan Node.js-applikaatioita. Lopulta päädyin siihen ratkaisuun, että palautan tämän tehtävän, jossa samalla opettelin Node.js:ää, niin itse asiassa tämän työhaastattelun vastauksena, tai tähän harjoittelun vastauksena. Ja lopputulos oli se, että harjoitustehtäväni sai jopa kehuja. Tällöin tajusin, että paras tapa itselleni oppia omien projektien kautta on se, että saan valmiiksi annettuja ongelmia, mitä pitää ratkaista, sen sijaan, että käyttäisin ihan sikana aikaa siihen, että mitähän ongelmia tästä maailmasta keksisin, mitä voisin koodaamalla ratkaista. Seuraava projekti alkoi ihan vain siitä, että parin kaverin kanssa kyllästyttiin siihen, että netissä ei ollut mahdollisuutta lisätä musiikkivideoita sekä YouTubesta että Vimeosta samalle playlistille ja soittaa ne läpi automaattisesti. Ja tästä alettiin vähän funtsia, että pitäisiköhän tehdä meille itsellemme edes tällainen palvelu. Hetken aikaa asiaa kelailtiin ja funtsittiin vähän, miten se tulisi toimimaan ja päätettiin alkaa hommaa tekemään. Käytännössä palvelu toimi siis niin, että pystyt lisäämään Vimeo-linkin tai YouTube-linkin palveluun, antaa sille muutaman tagin, otsikon, genren ja näiden avulla videoita listattiin sitten eri genreittäin ja sitten pystyt hakemaan myös videolle annettujen tagien perusteella esim. Related videoita. Tämä oli kiinnostava myös teknisessä mielessä. Päädyin koodaamaan backend-koodin täysin nollasta itse ihan vain senkin takia, että mä siinä vaiheessa tajusin, että vaikka tätä palvelua ei tulisi käyttämään kukaan muu kuin minä ja nämä kaksi mun kaveria, niin mä silti voisin käyttää tätä aika hyvin mun urakehityksessä. Mä oppisin tosi paljon asioita tekemällä mahdollisimman paljon siitä palvelusta itse. Ja itse asiassa hirveästi näitä valmiita palasia helposti yhdistettäviä ei edes ollut valmiina, joten ei tavallaan ollut muutakaan vaihtoehtoa kuin vaan alkaa koodaamaan, mutta sehän ei mua haitannut. Noita projekteja tehdessäni huomasin pitäväni tilanteesta, jossa olen vastuussa omasta tekemisestäni, mutta myös itse siitä projektista, jota olen tekemässä. Tuon asian huomaaminen sekä uuden oppimisen halu johti siihen, että miksi ryhdyin yrittäjäksi. Valitettavasti projektin alkuvaiheessa et tule tietämään, tuleeko sitä palvelua kukaan käyttämään tai onko se kenenkään muun mielestä hyvä juttu. Mutta vaikka näin kävisi, että kukaan ei käytä tai jengi ei tykkää siitä, mitä olet tehnyt, niin ainakin omakohtainen kokemus on se, että kaikki mun tekemät projektit on vienyt mua todella paljon teknisen taitojen kautta tai muun oppimisen kautta uralla eteenpäin, mutta myös boostannut siihen, että mä olen uskaltanut lähteä yrittäjäksi. Mä toivon, että mä pystyn inspiroimaan teitä edes vähäsen tällä videolla. Aloittakaa ne omat projektinne tänään eikä vasta huomenna. Tuutte oppimaan niistä ihan sika paljon. Ja jos jaksoitte katsoa tänne asti, jättäkää yläpeukku. Me nähdään parin viikon päästä, mä lähden nyt lomalle. Moro!